Tervetuloa SMTPS-ottelun mediatilaisuuteen. TPS:n päävalmentaja Kai Suikkanen, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. No joo, kiitoksia. Voisi näköjään sitten noinkin päättyä tuo jatkoaika tai rankkarikisa. Me ollaan niitä tässä tahkoiltu joka ikisessä pelissä ja yleensä on aina tullut pataa. Onneksi nyt pystyttiin sitten voittamaan, vaikkei saatuko yksi maali rankkareissa, vaikka sekin meni jatkoille, niin yhdellä maalillakin pystyttiin voittaa, tai yhdellä rankkarimaalilla pystyttiin se voittaa. Ja jos peliä katsoo, niin ihan hyvin tultiin peliin, eka kymppi ihan hyvä, sitten saivat hyvän ylivoimakuvion päätteeksi yhden pussin, ja se toinen vähän lipsahti meiltä, päästiin kuitenkin peliin takaisin siinä YV-maali Vilssi, ja sen jälkeen Rantasen ensimmäinen maali nuoren pojan tälle kauelle, hieno asia. Sitten vaan se kolmas maali vähän, mä en tiedä miten mä sitä kattelin, mutta ja mun mielestä sillä Tepsi, ei anteeksi tuo Sien hyökkäjä makasi meidän maalivahin päällä, mutta katoin vissiin väärin, koska maali hyväksyttiin, mun järjen mukaan sitä ei olisi pitänyt hyväksyä. Toinen erään alku erittäin hyvä. Sitten tässä pääsi taas siihen peliin mukaan siinä toisen erään lopussa. Kolman erään alkuun harmittava pussi taas omiin. Onneksi päästiin lopussa taas tasoihin. Otettiin molari, mutta ei kerännyt kyllä kuudes mies edes pelipaikkakunnalle, kun saatiin jo pussi siitä. Mutta niin. Joulun jälkeinen peli. Jalka oli hyvä. Yritys oli hyvä. Viiellä pakilla mentiin koko peli. Taisi olla Morrisonin jääaika 35 minuuttia ja Seikon jääaika 33 minuuttia. Eli aika huikeilla tahilla. Sitten vielä Sointu putosi siinä kesken matsin, niin vähän jouduttiin määrättyjä henkilöitä kuormittaa, mutta hyvää joukkuetaistelu. Kiitokset sitten Sien päävalmentaja Pekka Virta, kommentit ottelusta, ole hyvä. No joo, oli ensin ilmettä ja vauhtia, vaarallisia tilanteita molemmissa päissä ja tultiin peli ihan energisesti ja tiedettiin TPS:n puolustustilanne ja myös meidän omakin ja tarkoitus oli pitää sitä peliä mahdollisimman paljon Tepsin päässä. Ensimmäisenä se onnistuttiin siinä. Toisessa ei todellakaan, jäätiin tosi paasti omiin, että päinvastoin Tepsi pystyi pitämään pitkiä hyökkäyksiä, siinä otettiin aika lisää ja muuta, että se, meillä on myös se, siinä niinku iso parantamisen paikka, miten me riistetään noita kiekkoja, että tietenkin ei se huono tee Marttinen ja Taimen Tommi tulisi tuohon vähän jeesaamaankin. Mutta sitten taas viimeisen erään, paljon kun saatiin 17 torjuntaa Norenalle vai mitä saatiin aikaisessa maalikin siihen alkuun vielä. Et siinä nyt ei olisi vääryys ollut, vaikka olisi tehnyt toisenkin, mutta ei tehty. Ja sitten aika kardinaali virhe siinä se tasoitusmaali, että kiekko oli meidän lavassa. Et vähän tuskasta se edelleen on, että kun ei se onnistumista tule, niin ei sitä luovuutta ja hirveästi maalipalkoissa ole. Mutta kyllä se joukko kovasti yritti ja siinä mielessä tyytyväinen, että eikä antanut periksi missään kohtaa. Että tästä on siinä mielessä ihan hyvä jatkaa huomenna, vaikka tietenkin tuo tappio kaiveleekin. Kiitos. Kiitokset sitten kysymyksiä. Media, olkaa hyvä. Niin sulla oli vaan 5 pakkia. Ehkä Freeman ei ollut siellä mukana. Ei ollut. Oli oksennusta. Joo, ja sehän vaihtelit niin taitoilla siinä alussa. Anteeksi, ketä vaihteli? Pakkeen. No pakko olit vaihtaa sitä 5 on, niin sitä on parempaan mennä. Kyllä se siinä vähän työllistä. Tai Lehto vähän niitä pellut tai minä niitä, tiedän miten hän niitä vaihteli, mutta on kyllä näytti vaihtelemaan, kun voitin. Vieläkö löytyy median osalta kysymyksiä? Ottelu valvoja sen verran, että onko se ihan normaali käytäntö, että rankkareita ei katso videolta, jos olisi epäselvä. Ei, voi katsoa. Kyllä meillä ainakin otettiin Hämeenlinnassa selvä maali hylätteen, kun katsottiin. Käytäntöjä on monia näköjään, riippuu paikkakunnasta. Okei, kiitoksia. Päävalmentajat, kiitoksia. Toimittajat.